Oi. Mä ajattelin nyt tehdä tämän 50 tilaajan spessun. Ja mä en tiedä selviääks mä tästä. Mulla on siis tässä näitä brain blastersia. Näitä kirpeitä. Ja sit mä ostin näitä brain burnets. Näitä, mitkä on tulisia. Näitä mä maistoin yhden. Se oli mulla ehkä 3 sekuntia suussa. Ja näitä on siis tossa. Näitä oli 14. Mutta koska mä söin näistä yhden, tai ne söin näistä kokonaan, niin niitä on nyt se 13. Ja mä oon aika nössy. Mä ajattelin ottaa näistä vaan 5. Otetaan näitäkin 5. No niin, tässä. Tässä on ne blastersit ja tässä on burnersit. Toivottavasti mä en sekoita näitä. Nää on aika samannäköisiä. Mua pelottaa ihan tosi paljon. Ottaa näin. Mä laitan nää kaikki kerralla sun. Eli miksi mä teen tän? Mä en ehkä selviä tästä. No niin, lähden. Toi kirpois, kun se tulee kaikista karkeista. Ihan kauheeta. Uhu. Muttuu kieleen vähän. Ahai. Tänne reunaan kieltä. Kiva, kun mun kielen sattuu. On mun pakko vetää, nyt tuli ihan noin pystyttää. Voisin mä... Mun suussa. Tuntuu aina. Joo. Okei, nyt mun pitäisi selviytyä näistä. Noin kirpeet oli ihan kamala, mä en oikeesti tiedä, että mä pystyn syömään näitä 5. Mä en tuu selviytynyt tästä. Mä oon ihan sata varma, että mä en syö näitä kaikkia. Mulla tuntuu nyt jo kielessä noin kirpeet ja sitten vielä tulista, niin ei. Tästä ei tule mitään. Kokeillaan, koska mä oon kerran tämän päättänyt tehdä, niin pakko se on kokeilla. Tää on ehkä ihan kamalaa. Mä oon varmaan koskaan sattunut näin paljon siellä.
Haluan lähteä eroon. Mulla on yksi vielä suussa. Tää on ihan kamalaa. Mulla on jäätelöä tässä, koska se auttaa yleensä. Mun ensi vuotaa. Mä en ikinä halua syödä noita. Ne on kauheita. Mä tein ne. Mä söin niitä 5. Mä selvisin. Nyt sattuu ihan tosi paljon. Tulee heti, kun tuo maito lähtee ihan järkyttävä kipu kieleen. Mä jään kärsiin tänne. Pistäkää peukka, jos tykkäsit. Ja tilaskaa kanava, jos ette ole vielä tilannut. Kiitos.